Tiedän jo, mitä haluan syödä. Tässä on toiveeni. Ota kiinni. Se on jo matkalla. Katsotaanpa. Se on hampurilainen. Vau! Aivan oikein. Haluan hampurilaisen. Ole hyvä. Aloita kokkaaminen. Hyvä on, hyvä on, hyvä on. No, aloitetaan ensin sämpylöistä. Ne näyttävät kamalilta. Minun täytyy heittää ne roskiin. Voin tehdä parempia sämpylöitä, koska minulla on täydellinen resepti. Tripotellaan jauhoja laudalle. Otetaan pehmeää taikinaa. Meidän täytyy leikata se 2 osaan. Seuraavaksi vaaleanpunaiset värit. Kiva. Jokainen tyttö rakastaa sitä. Katso, sämpylät ovat nyt pinkkejä. Isoäiti, ihan totta. Kyllä, älä häiritse minua, mummo. Laitan sen uuniin, sillä välin teen pihvin, otan palan lihaa ja laitan sen paistinpannulle. Paistan pihviä molemmilta puolilta. Ottamalla hieman pippuria ja maustamalla set. No, nyt on aika sämpylöille. Ottamalla sen uunista, leikkaamalla se 2 osaan ja kokoamalla hampurilainen. Katso tuota, ei juustoa. Ha! Käyttäisin mieluummin violettia juustoa. Nyt sulatan sen polttimella. Tämä on uskomatonta. Joitakin tomaatteja, sipulia, salaattia ja kaiken päälle sämpylä. Mitä sanot? Oh, no ei tarvitse taputtaa. Tiedän, että olen maailman paras kokki. Mutta se ei ole kaikki. Työnnän varasti, kun nyt juustokastiketta pyöreään muottiin. Aivan reunaan asti. Se on nyt varmasti siinä. Kuka on seuraava? Voi, minä menen. Tiedän jo mitä tehdä. Tarvitsen erityisen hampurilaiskoneen. Tuolla se on. Vau! Täydellistä! Mikä tuo on? Näet kaiken. Tässä on jäädytetty pihvi. Valmista. Se oli todella nopeaa. Siirrytään eteenpäin. Sämpyläni. Vähän juustoa, pihvi, muutama muna ja toinen sämpylä päälle. Kaverit, katsokaa. Se on täydellinen. Tein oikein hyvin. Voi, Bobby, en syö tätä ollenkaan. Olen roskaruoan vastustaja. Ja sinä, Bobby, et voi syödä sitä myöskään. Aion kokata terveellisistä aineksista. Se on täynnä vitamiineja. Vihannekset. Rakastan niitä. Otetaan kaalia, kurkkua, tomaattia, paprikaa ja voilla herkullinen ja mikä tärkeintä, terveellinen hampurilainen. Hyvää ruokahalua! Pau, aloitetaan tästä vaaleanpunaisesta. Nostetaan muotti ylös. Vau! Juusto valuu kaikkialle. Kokeillaanpa. Se on sipuli! Inhottavaa! Ei. Entä tämä kasvishampurilainen? No, se on vähän outoa. Kokeillaanpa. Inhottavaa. En syö sitä myöskään. Ja mitä meillä on täällä? Tämä hampurilainen tuoksuu herkulliselta. Otetaan haukkaus. Kyllä! Juuri sitä halusin. Ja voittaja on tämä. Bobby. Vau. Nyt sinun täytyy tehdä minulle kakku. Ole kiltti.
Totta kai, rakas. Mistä minun pitäisi aloittaa? Katso noita kauniita sydämen muotoja. Aion jäädyttää ne erityisellä jäädytyssuihkeella. Jäähdytetään ja vedetään ulos. Oi, meillä on söpöjä sydämiä. Laitetaan ne lautaselle. Ja nyt otetaan vettä ja liivatetta. Sekoitan kaiken yhteen. Meillä on loistava hyytelöseos. Seuraavaksi kaadan sen pyöreään muottiin. Katso tätä väriä. Koristellaan yläosa sydämillä ja lisää hyytelöä. Toistamme sen useita kertoja. Ja tämä oli viimeinen kerros. Lopeta. Häiritset minua. Okei. Käännetään se ympäri, katsotaanpa mitä tapahtui. Vau, kuinka kaunista! Se näyttää upealta. Hei! Mitä mieltä olet, Bobby? Joo, se näyttää herkulliselta. Odota, minun täytyy miettiä. Siili, haluan tehdä sellaisen kakun. Se on loistava idea. Aloitetaan kerros kerrokselta kakkua ja kermaa. Hienoa. Nyt tarvitsen suklaakermaa. Se on niin herkullista. Ai niin. Äytän lastaa ja levitän sitä kaikkialle. Mitä enemmän suklaata, sen parempi tietysti. Mitä seuraavaksi? Katson reppuuni. Haiseva sukka, lempileluni. Vau, tuo on siistiä. Ei, eikö ole makeisia? Ei voi olla. Ai, ymmärrän. Okei. No niin, ryhdytään töihin. Ai niin. Suklaatikut ovat täydellisiä tämän kakun koristeluun. Nyt tulee kumimainen suu ja tarvitsemme hyytelösilmät. Kaikki on valmista. Mummi, arvioi kakkuni. Oi, se on kamalaa minun. Kiva, Bobby, kokki. Vau. Minulla on parempi idea. Katso ja opi minulta. Tässä on kakkuni. Lisään joitain yksityiskohtia. Sen pitäisi muistuttaa laukkua ja sisällä pitäisi olla keksejä. Oreo tietenkin. Kaikki rakastavat niitä. No, kaikki on valmista. Mandy, voit kokeilla sitä. Se tulee olemaan mahtavaa. Kiva. Hyvää ruokahalu. Vau! Tämä kakku näyttää mielenkiintoiselta. Odota, onko se hyytelöä? Siistiä! Herkullista! Mitä meillä on täällä? Se näyttää pelottavalta. Kokeillaanpa. En tiedä tästä. Vau, Oreo-kakku. Otan haukun. Rakastan tätä. Mutta kuka on voittaja? Isoäiti vai kokki? Kokki! Kyllä, voitto on minun. Olen lopettamassa. Siinä se. Haluan jäätelöä. Pidä kiirettä. Valmista se. Tiedän mitä tehdä. Tarvitsen korin. En tuhlaa aikaa. No niin, katsotaanpa mitä meillä on täällä. Poimitaan marjoja, mustikoita, karhunvatukoita ja vadelmia. Hienoa. Voi, selkäni. Ikävöitkö minua? Olen jo täällä.
No niin, aloitetaan kokkaaminen. Tarvitsemme tehosekoittimen. Täytetään se marjoilla. Löysin ne metsästä. Suljetaan tehosekoitin, käynnistetään se ja sekoitetaan. Katso, meillä on marja smoothie. Nyt kaadetaan sinne vähän hunajaa. Mitä? Ai Bobby, sinä pidät hunajasta. Se on herkullista. No niin, annan sinulle kokonaisen lusikallisen. Hunaja on erittäin terveellistä. Syö se, kulta! Kiitos, mummo. Olen iloinen, että pidit siitä. Ja nyt tarvitsemme jäätelömuotin. Kaadetaan seos sinne ja odotetaan. Meidän täytyy jäähdyttää sitä vähän. Käytän tuuletinta. Mummo? Mitä sinä teet? Se jäätyy varmasti pitkään. Autan sinua. Minulla on paketti minttumentoksia. Noin. Nyt minulla on kylmä hengitys. Se on varmasti jäätynyt nyt. Katsotaanpa. Vau, se todella toimi. Kiitos, Bobby. Jäätelöni on valmis. Mitä mieltä olet? Minun mielestäni siitä tuli hieno. No, nyt on minun vuoroni. Otan kermaa ja maitoa. Sekoitan kaiken kulhossa. Seuraavaksi tomusokeri. Kaadetaan se suoraan sinne. Miksei lisättäisi vähän värejä? Aivan täydellistä. Ja tässä on jäätelöastiani. Mitä hän tekee? Odota. Otan jäätä ja laitan sen tehosekoittimeen. Hyvä on, hyvä on, hyvä on. Siinä se on. Ja käynnistetään se. Oi, katso tuota. Meillä on nyt jäämuruja. Suoraan kulhoon ja sekoitetaan. No niin, meillä on jäätelöä. Nyt minun täytyy siirtää se muottiin. No, meidän muottimme tulee olemaan vohvelitötterö. No kaverit, tämä on täydellistä, mutta mielenkiintoinen osa on edessä. Otan kultaa. Voi, se on häikäisevää. Joo, se todella on. Rastan kultaa suoraan jäätelön päälle. No, tää on ylellistä. Äläkä uskalla koskea siihen. Oi, Voi, tule nyt. Kulta, älä huoli. Tässä on sinulle herkku. Tule! Herkullista. Odota, minulla on idea. Ai, kyllä. Minulla on jäätelöä. Otan vähän siitä. Vau, ehkä jopa kaiken. Seuraavaksi aion dipata sen nutellaan. Sen pitäisi olla täysin peitetty. Nyt vedämme sen ulos. Vau! Ripotellaan päälle vähän nerdskarkkeja. Oi, joo. Kiva. Miksi te riitelette? Lopettakaa. Odotamme Mandyä. Mitä täällä tapahtuu? Aloitetaan violetilla jäätelöllä. Marjoja, mahtavaa. Mitä meillä on täällä? Vau, mustaa jäätelöä kullolla. Kuinka kaunista. Nam, tykkään siitä todella. Ja mikä se on? Tämä jäätelö on niin valtava. Voi luoja. Todellako? Kokeillaan sitä mahdollisimman pian. Lau, herkullista. Kaikki on todella maukasta.
lopettaa syömistä. Ober tulee kylmä. Oh, vau, oho!